Tässä on pari kuukautta aikaa siihen, kun superpesiskausi alkaa. Miten Hyvinkään Tahkossa valmistautuminen on sujunut? No kovalla harjoittelulla ja hauskanpidolla, niin sillä se lähtee. Missä vaiheessa tähän kauteen on lähdetty niin valmistautumaan? Milloin harjoitukset alkoi? Syyskuun paikkeilla aloitettiin. Ketäs tällä kaudella tulee olemaan Hyvinkään Tahkon niitä kovimpia uhkaajia tai vaikkapa mestarisuosikkeja kauden miesten superpesiksessä? No kyllähän Vimpeli ja Sotkamo on kovia ja en nyt tiedä onko ne meidän uhkaajia, mutta ne on kovia. No millainen joukkue on Etelä-Suomen ylpeydellä Hyvinkään Tahkolla? Nuoria nälkäinen. Mitäs Miikka Matikan perusviikkoon, pesäpallolle perusviikkoon harjoituksesti kuuluu? Kuntosalia, juoksu suoraan ja lyöntiverkkoa. Kuinka paljon olette Tahkon joukkueen kanssa päässyt pelaamaan tämän talven aikana harjoitusotteluja? Muutamia pelejä on ja nyt lähdetään sunnuntaina pelaamaan vielä pari peliä. Niin. Okei, jos ajatellaan ensi kesän pelejä, niin millainen joukkue sun mielestä Tahkon joukkue on? No kyllähän me nyt varmaan aika nuori ollaan ja nälkäinen edelleen. Ja yllätyksellinen. Te saitte myöskin pari paluumuuttajaa, Riku Rantasia ja Timo Rantatorikan kokeneita pelaajia takaisin. Mikä heidän merkitys on joukkueelle? Vanhentaa keski-ikää. Tuoko se mitään peliuutta? Voi ne jotain tuoda. Miikka, lähdetään kohta takaisin tuonne osastolle. Äsken 161 syksyllä mailatesteissä, Karhun mailatesteissä. Paljon silloin meni? 165. Ja nyt pistääkö 170 rikki? Tuskin. Okei, me lähdetään katsomaan. Tervetuloa seuraamaan tuokion kuluttua Miikka Matikka Hyvinkään Tahko tuossa Pesiksen osastolla tutkaan lyönnissä.